Aiden Scouting Network, global scouting and football highlights specialist. Silmään. Miten paljon lyhyillä syötöillä pyritään tilanteita rakentamaan. Ja kuten nytkin laitojen kautta tullaan, Malon Daama pistää siihen 16 tietäviin ja siellä on Nampe Nampe. 2-0. Paikka! Hertsi!
kisoihin päästäisiin. Professional highlights. Pienoiseen hyökkäykseen. Katsotaan, mihin Nampe tästä pallon saa Samuel Chilille oikeaan laitaan. Samuel on riisattu jo takaisin vihreää painolla, mutta nyt pääsee Haka onneksi pienoiseen hyökkäykseen. Nampe tästä pallon saa Samuel Chilille oikeaan laitaan. Scouting Network.